kertoi Joe. Asuu velho legendaarinen Marie Laveau. Se pitää seuraa vain kanssa kuoleiden. On monikurja erehtynyt pihaan sen ja niinku on päässyt hengestään. Se asustaa pakkassa on ton puun kanssa kojotin hullun sekä puhuvan luun. Se kulkee köyryssä näin tukka silmillään. Ja onnetonken sinne sattuu eksymään. Se niinku pääs joku hengestään. Mut kerran oikusta kohtalon kompuroi yössä eräs komea John. Kieroin miehistä kertoo Joe. Ja Johnny kyseli miss on Miss Marie Laveau. Se sano hei Marie, sä kaunis kyy. Mitään en mä osta enkä mitään myy. Mut jos voit mulle taikoo yhden nykymiljoonan, vaimoksi pääset miehen komeimman. Ja niinku tää matka Eurooppaan. Marie pani taikaliemet heti volemaan. Työnsi millin käteen Louisianan komeimpaan. Sitten kikkersi ja kukersi ja sanoi hei John, sänkyä varten baby valmis on. Mut Johnny nauroi vaan, sanoi goodbye Marie, oot liian rujo rikkaan kanssa naimisiin. Niin Marie alkoi skagaa, sen luusta pani rakaa. Sen silmät muljahteli, vähän aikaa Johnny eli. Sitten se pääsi hengestään. Louisianan suistomailla kertoi Joe. Asuu velho legendaarinen Marie Laveau. Ja jos sä sinne eksit ja sua kositaan, on paras toiset matkasuunnitelmat unohtaa tai muuten et liiku milloinkaan, et liiku milloinkaan.